Rapper and Seawater. Let's go. Yo, what up MTV Cribs? You know who it is, Slim Mill. Mä oon tiedätte somevaikuttaja ja täällä tervetuloa mun Cribsiin. Täällä ihan ekana näkyy kaikki achievementit, mitä on tässä saatu vuosien aikana. Kertoo vähän minkälainen ihminen on, eli on ollut Ylellä vierailijana, hengen ja tiedonmessun esiintyjänä, sitten ollut festareilla artistina ja sitten valtuustossa valtuutettuna edelleenkin. Ja kyllä kaikenlaista on tullut tehtyä, täällä on näitä, kaikenlaista löytyy. Mutta joo, sitten tärkein on täällä Purple Kush. Heti tietää tuossa Slim Millin kämppässä, kun on Purple Kush julisteita. Ai että kun on hienon näköinen nuppu tuossa. Ja sitten on tietenkin Take Me to Your Dealer juliste pitää olla tuossa. Ja ehkä kuulette jo, tuosta kuuluu vessasta ääntä. Näytän teille tämän pienen vessan myös. Ja tosiaan kun nykyään paljon sukupuoliprononymeja ja muuta, niin täällä on nyt on mies, nainen ja sitten muukalaiset. 3-5 gang, te tiedätte mikä meininki. Ja sieltähän vessakävijä tuli justiinsa. Täällä on just kissa on tuhannut vessa. Kattokaa miten hieno vessapaperi. Kissa on kallis maku, kun sataset vaan lentää tälleen näin. Ja sitten tää on ehkä hieno juttu on nämä kaakelijutut. Näitä ei silleen normisti huomaa, mutta jos olet joskus XD-LSD mielentilassa, tietoisuuden tilassa, niin nämä on niin upean näköisiä silloin. Johdattaa keittiöä ja tässä käytävässä on laitettu antiikki-Egyptin taideteoksia, kuten näkyy hieroglyfejä ja muuta niihin liittyviä ja täytettyjä tämmöisiä oikeita koppakuoriaisia. No mielenkiintoista näyttää ihmiskallolta. Jotkut sanoo, että se jopa symboloi egyptiläisillä noin kuoriaiset ihmiskalloa. Ja sitten on Virtuous Man Da Vincilta, pitää olla tuo niin hieno taideteos. Ja sitten tässä on Jeridin antama Magic the Gathering -kortti. Se sanoo, että tämä näyttää multa. Ja siinä lukee vielä Price of Fame. Aika mielenkiintoinen juttu. Ja sitten tosiaan tässä on keittiö. Tässä on Nero on täällä mukana seuraamassa meininkiä. Ja täällä ei ole mitään ihmeellistä. On näissä MTV Cribsissä näytetään aina jääkaappi. No kattokaa nyt tää jääkaappi. Täällä nyt on Vellamon vettä. Tää on hyvää. Vettä löytyy, rahkaa, suklaata, vähän herkkuja. Sen sellaista, ei mitään erikoista. Ja sitten ehkä yksi siisti juttu on toi Jaffin piirustus tuolta vankilasta lähetetty tuolla ylhäällä. Ja sitten tärkein täällä keittiössä on tämä uusi alttari, Neem Karoli Baba alttari. Viidakko makuuhuoneeseen, missä kaikki taika tapahtuu ja täällä on heti ekana Novakissa. Mitä Jyle kuuluu pieni nukkukosi. Kashmir villassa vielä peittona, Intiasta suoraan. Ja sitten täällä on paljon eri läppäreitä, on editointia varten, sitten on valtuustoläppärityökoneita, täältä löytyy tämä niin työpiste täällä. Sitten on tietenkin hieno viidakkoteemaiset tapetit ja sitten henkiset kirjat ja muut tärkeät jutut on tuolla puolella. Ja sitten tosiaan täällä on kimonokaappi, täältä löytyy erilaisia kimonoita. Ehkä vähän sen voi näyttää siinä teille, vähän erilaisia kimonoita löytyy, Versace Gang ja sitten muita tollaisia. Ja sitten ehkä kallein asu, ennen kuin mä näytän, yksi näistä on tietenkin tämä kenkä tässä, Jenkeistä on ostettu kiiltävät Gucci-kengät, XTLSD kimono, sitten on Rudraksoja ja sitten täällä, tämä oli Intian kalleimmasta vaatekaupasta, kattokaa tätä, tämä on näistä kaikista kallein. Katsotaan tätä näin. Nyt varovasti, Nero. Kattokaa tätä puhdasta, parastlaatuisinta silkkiä, käsityö tehtynä, täynnä blingiä. Kattokaa tätä. Tässä on sitä swagia. Älä syytä mennä sinne. Ei, tätä ei kuule nyt, savut otettu pois. Siinä oli vaatetukset. Ja sitten jos nyt puhutaan näistä kallista jutuista, niin
Täällä on kaikenlaisia pässejä löytyy, mutta täältä löytyy vuodesta 2014 asti säilytettyjä Litecoineja kasoittain. Tämä on vain yksi monista jutuista, tuolla on lisää kryptojuttuja ja sitten vähän kultaa ja mitä muuta täällä on. Hopeata ja vähän käteistä löytyy, kaikenlaista löytyy täällä, mutta ei siitä sen enempää. Jatketaan tästä viidakkohuoneesta. Ennen kuin vielä jatketaan eteenpäin, niin tässä näytän kultalevy löytyy täältä seinältä. Tosiaan on jo monia kultalevyjä ja platinalevyjä löytyy kerättyä. Mutta mulla on vain yksi tällainen täällä, koska se on vaan, että jengi tietää, että tuo artisti ei tarvitse olla koko seinä täällä näitä. Mutta, ja sitten välillä täällä löytyy näitä mun valtuustokäyntikortteja ja sitten telekinesis-juttuja, mitä me joskus teetään. Mutta nyt seuraavaksi on aika mennä itse päähuoneeseen, joka on olohuone living room, eli siellä eletään. Joten mennään katsomaan, mikä meininki on. Kaikkea tapahtunut ja tunnettu paikka, eli nyt tervetuloa Slim Taika olohuoneeseen. Ja mikä on hieno juttu, näissä vanhoissa asunnoissa on tuollaisia ovia ja puulattioita ja Versace-mattoja löytyy täältä. Kuninkaan tuoleja, pyhiä patsaita, alttareita, studio, mikki voi freestylata, joogaa, tanssia täällä, leikkiä kissojen kanssa, pelata pelejä. Bro, tää on kunnon viihde ja henkinen keskus koko Myyrmäessä. Ja mistä nyt aloitetaan? Aloitetaan ihan ekana. Täällä on tällainen hieno trippaava LED-valo teos. Ja sitten tuossa alhaalla on robotti, kattokaa tätä. Ootteko te nähnyt tällaista? Tuu vähän kauemmas. Tätä voi käyttää etänä ihan missä vaan, vaikka maailman toiselta puolelta. Katsoa, voiko kissaat hyviä, onko täällä murtovarkaita, onko täällä mitään. Ja sitten voi myös kommunikoidakin ja ohjata tästä puhelimen kautta. Kattokaa. Puhutaan. Joo, mikä meininki? Joo, tässä on Slim. Oota, kuka kuvaa mua? Siellä joku kuvaa mua. Veli, mitä sä haluat? Okei, enempää. Ja sitten laitetaan tää takas parkkiin. Tää onneksi menee automaattisesti parkkiin, eli sä laitat autonappi, kattokaa. Siinä se pikkuhiljaa löytää itse. Tonne. Noin. Tässä on seuraavaksi erittäin energeettinen, pyhä ja tärkeä alttari, Shiva-alttari. Tässä on ihan hullu energia, tän edes kun meri toi. Kattokaa sitä, aivan upeaa. Ja sitten Shiva-alttarin vieressä löytyykin lohikäärme-alttari, missä on vähän enemmän mystiikkaa, okkultismia, siinä on kristallipalloa, Vatikaanin pyhää vettä ja symbolinen sakkilauta, mikä on hieno juttu. Ja sitten löytyy, koska tämä on lepakkoluola, niin pitää olla täytetty lepakko tuolla. Löytyy tuolta paikasta. Sitten löytyy erittäin tärkeä ja pyhä buddha-koru. Tuosta ei voi paljon enempää paljastaa vielä. Ja sitten ensimmäinen buddha-patsas, minkä mä sain, Tara-patsas, Om Tare Tuttare Ture Soha. Ja vieressä on muita amuletteja, takana löytyy ja toinen buddha-patsas. Erittäin energeettisiä pyhiä patsaita. Ja tuossa keskellä on salainen juttu peitettynä, mutta tuossa keskellä on Ganessa kuva. Ja sitten täällä puolella on hindu-osastopuoli, jossa löytyy Krishna lehmän kanssa ja Shiva ja muita jumalia. Ja sitten täältä alhapuolelta löytyy just Intiasta ostettu käsityö tehtynä jalokivellä koristettuina oleva taulu. Tosi hieno, uniikki, violettivärinen. Ja sitten täältä alhaalta löytyy meditaatiokulho just Intiasta ostettu. Vähän jos laittaa vettä, niin se alkaa väristä aika hyvin. Ja sitten kattokaa tätä kissanlelua Intiasta ostettua. Näitä voi ohjelmoida eri lailla, mutta
Toi lähti kuin mikä nyt. Puolella on preikkari löytyi ja sitten Egypti-osasto. Nämä Egypti-patsat on ollut täällä kämpässä vuodesta 2016 lähtien. Heti silloin kun tämä tuli ostettu tämä kämppä, niin nämä patsat tuli niiden mukana. Jotkut on Amerikassa, jotkut puutarhakaupassa, jotkut yksityisomistajat, kerätty, hankittu, laitettu riviin tähän näin. Ja sitten heti niiden vieressä on kuningastuoli, tiedätte eri King Mill, Nyrmän kuningaspormestari, Vantaan vaikutusvaltaisin valtuutettu. Ja sitten tässä vieressä on ekosysteemi, jossa on Siva päällä ja viihdekeskus, missä freestyle räpätään. Tehdään podcast-vieraslähetyksiä, missä mä oon vieraana tuossa ja täällä sitten freestylataan. Ja sitten löytyy pelisäkkituoli. Tähän on kiva tulla jonkun jutun jälkeen vaan olla tälleen näin. Ja tää on tosi kestävä laatu. Kissat ei pysty tulla niin kuin edellinen. Kuten niin kuin te näette, ne kissat ne haluaa tuhota kaiken. Tää LED-sohvakin, ne on melkein tuhannut sen tosta noin. Ja sitten nyt mennäänkin seuraavaksi talon pyhimpään paikkaan, joka on toi parveke. Siellä on ihan omanlainen energia. Let's go. Ja tässä me ollaan täällä pyhässä parvekkeessa. Tässä on just Junnun antama hieno teema, parveke-teemaan sopiva taideteos. Ja täälläkin tämä mattokin on yksityisomistajalta hankittu, tosi hieno. Ja tässä on tämäkin tärkein Krishna-alttari, jonka edessä tulee siunattua ruokaa, tehdään ruokarituaaleja ja tämä on erittäin tärkeä alue. Ja sen vieressä on Neem Karoli Baba ja sitten on pieni Buddha-alttari tuossa alapuolella, sytytetään suitsukkeita ja muita, mutta tämä on hyvä paikka. Ja täällä suosittelen ihmisille ehdottomasti lämpölampua. Tämä on niin hullu, se on ihan kuin aurinko talvella, siis se ei ero mitenkään, laitat silmät kiinni, naama tähän viereen, käsi tähän vieressä, tuntuu auringolta ja se toimii kuin aurinko, saat samanlainen energian kuin auringosta. Ja sitten myös tässäkin tulee puhaltavaa tuulta, eli on 2 eri lämmitystä talvella, että voi laittaa ikkunankin auki, jos haluaa vaikka savuja, vaikka suitsukkeen savuja tuuletella tai muuta, niin pystyy. Mutta tämä on tämä koko parveke-kokonaisuus tässä. Ja sitten tässä takana näkyy pyhä kolminaisuus. Täällä normisti kesällä on hieno tällainen vesiputos, mistä lähtee valo ja tulee vettä valua, mutta se on nyt valitettavasti kiinni, koska ettei jäädy, kun on talviaika. Mutta sitten täällä on tämä pyhä kolminaisuus, eli huumorintaju, sitten on rakkaus ja sitten Jumala. No Jumala ja rakkaus on yksi ja sama, mutta tuossa näkyy Krishna on tuossa. Ja tällainen meininki täällä parvekkeella. Nyt pääsitte näkemään tätä parvekettakin. Ja sitten olette nyt nähnyt parvekkeen, keittiö, jääkaapin, makuuhuoneen, vessan ja käytävät. Ja sitten seuraavaksi on vuorossa menopeli, joten mennään katsomaan menopeliä. Let's go, MTV Cribs. Näytän teille. Katsokaa, että tiedätte, että täällä Myyrmäessä nämä kerrostalot ei ole peleilyä, täällä on tällainen meininki, trap house meininki täällä kämpän rapussa. Katsokaa nyt, trap house meininki. Täällä on oma vaimi. Mutta sitten päästään itse ajopeliin. Tässä on tää UFO 3.3 menopeli. Kuten tiedätte, Suomen tunnetuin, ainakin rekisterikilven perusteella. Jengi aina bongaa tuo kilven ja heti tulee viereen ja moikkailee ja ottaa videoita, kuvia. Ja tää Toyota on tosi hyvä menopeli. Tää on niin kestävä, hyvä auto. Ei ole mitään valittamista, vaan kehuja annettavana Toyotalle. Tiedätte, japanilaiset ei pelleile, ne tekee hyviä autoja. Ja sitten tosiaan sisältä näyttää tältä. Siellä on valaistukset ja tuo legendaarinen UFO-symboli tuolla matkustamon puolella. Tällainen on mun auto, kämppä. Mikään ei ole muuttunut vuosien varrella. Ainoastaan vähän se tullut ekstra juttuja. Kiitos MTV Cribs, tulit käymään. Kiitos kaikille. Ei muuta kuin nyt on aika häipyä. Brrrr.